Tervehdys kaikille kansalaisille, minä olen Seijam ja tervetuloa mikä tää nyt on? Tää on tämmönen vähän erikoisempi postivideo, koska no, periaatteessahan tää on teiltä katsojilta, varsinkin heiltä, jotka minua Twitchissä seuraavat, niin heiltä tämmönen juttu. Täällä pilkottaakin on tälleen vähän, että ne, jotka kahtoo mun striimejä, tai on kahtonut, niin kuin viimeisen parin kuukauden aikana, niin se on viimeisen kuukauden, parin kuukauden aikana, niin tietävät, että mulla on näitä tämmösiä donation goaleja, eli kun mulle lahjoitetaan, jos työ lahjoitatte mulle rahaa PayPalin kautta mun striimissä, niin mä saan siitä ilmoituksen, sit tulee striimin aikana tietenkin ilmoitus, ja sit se menee mulle PayPalille, ja mä käytän sitä rahaa lähinnä kaikkeen tämmöseen, niinku, amiiboihin, peleihin kautta vastaaviin, ja me saatiin ensimmäinen donation goal nyt täytettyä, ja no, sen sisältö on periaatteessa tässä paketissa, minkä mä nyt tilasin. Tähän tuli noin 10 yhteensä postikuluja päälle, kun mä tilasin tän tosiaan pakettiautomaattiin tohon mun lähikauppaan. Siihen tuli joku, mitä 6 € päälle, ja sit siihen tuli vielä PayPalin kautta maksutapa, niin joku muutama euro, että mä maksoin periaatteessa 10 omasta taskusta, että mä sain tän tilattua. Mutta te, jotka ette tosiaan mun striimeissä seuraa, niin tää on lähinnä niinku teitäkin varten. Mutta sitten tää on myös niinku teille, jotka olette tosiaan lahjoittaneet, että tosiaan kiitokset teille. Mulla on täällä itse asiassa lista, jotka on oikeastaan tehnyt tuommoista lahjoittamista. Niin sellaiset henkilöt kuin Aha Live, eli Aha, Trombi 01, Porkkana Tehdas ja Piremuumi, eli Miksu. Niin kiitoksia teille, jotka olette tosiaan lahjoittaneet tätä rahaa tähän tarkoitukseen, että nyt saadaan lisää pelattavaa. Ja mä avaan tän nyt sitten tätä paketin. Tässä mitään muuta on, kun että mä avaan tämän. Jepa. Ja täällä on kuitti tosta mun ostoksesta, kyllä. Ja mitäs ilmestyykää? Ne, jotka on kahtanut kans nyt Facebookiin ja Twitteriin, niin tietää kans, että mitä mä tilasin. Elikkä minä tilasin Splatoonin Wii Ulle. Kyllä mä ajattelin nyt tämä hankkia. Mä teidät pisti hankkiin tämän mulle periaatteessa teidät katsojat. Että hankin tämän, koska mä oon kahtonut tästä noita videoita. Muun muassa Keijos Silvi on striimannut tätä. Rampe on tehnyt tästä tonnin sällenkeen videon. Mä oon kokeillut tätä Juhgulla. Ja silleen niinku aluksi mä olin hyvin skeptinen tätä peliä kohtaan, mutta tää vaikuttaa oikeesti semmoset, että kyllä mä tätä tuun pelaamaan jonkun verran. Ja tätä olisi tarkoitus tässä heinäkuun aikana 24 H-streamissä, ei nyt tänä viikonloppuna, ehkä viikon päästä viikonloppuna pian, niin 24 H-streamissä sitten tätä varmaan singleplayeria striimaan, että multiplayerista mä teen niitä sitten niinku kontenttia kanavalle, mutta niinku singleplayerin mä menisin striimissä vetää sitä, että on varmaan 24 H-streamin semmonen läpipelu. Single playeri. Ja tosiaan Splatooni, Wii Ulle ihan uutena. No niin, sitten tiimi päätti vittuilla, että haista paskat, joku tuli tänne. Ja sitten tietenkin Squid Amiibo. Mä halusin tämän hankkia. Eli tää on vissiin joku... Tää on Kalamar Inklingi. Ja onko tää nyt sit tosiaan ihan eksklusiivinen tai joku kollektori. Tällä saa vissi jotain challengeja auki tuossa Splatoonissa ja sitten sen kautta noita varusteita hahmolle. Mut mä tykkään tästä eniten tästä Amiibosta, tuosta Splatoon kokoelusta päin, mä otan tämän. Kattoo ehkä myöhemmin. Mulla on itse asiassa, mä päätin jo periaatteessa seuraavan donation goalin tonne mun striimiin. Elikkä seuraavaksi hommataan vähän lisää Amiiboja, elikkä hommataan Inklin Boy ja sit hommataan tämä Wario. Elikkä Splatoonista yksi ja sitten Smash Brosista. Ja miksi mä tilasin nää erikseen? Koska nyt te varmaan ootte jotkut siellä silleen, että nää sä semmosissa hienossa paketissa, mä olisin halunnut sen paketin, mutta kävi niin, että konsolinet, mistä mä siis tilasin, siellä pystyy maksaa PayPalilla, niin siellä oli loppunut. Siellä oli luki, että poistettu väliaikaisesti myynnistä se semmonen collector's pack, missä olisi ollut niinku nämä samat, että peli ja tämä Squiddy ja varmaan jotain muutakin, mä en vaan saa tietämään, että mitä muuta siellä olisi ollut. Ne, jotka on ostanut se collectoripaketin, niin valaskaa mua tästä vaikka kommenteissa. Niin ei ollut,
Ja siellä luki tosiaan, että ihan tilapäisesti poissa, et ei ollut edes, että loppunut kautta tilaustuote. Niin mä sitten päätin, että no, periaatteessa nämä maksaa saman verran näin erikseen ostettuna, niin tilasin. Mutta tosiaan, tää oli vähän niinku semmonen teidän lahja minulle, vaikka mä nyt sen itse ostinkin, niin kun, että mä maksoin siitä kanssa itse, että mä pistin vähän itse sinne sisään. Mä maksan sen verran tosiaan, että jos mä teen noita donation-juttuja, tommosia lahjoitusjuttuja striimissä ja niiden avulla ostan jotain, niin mä lupaan maksaa aina itse postikulut, että munkin pussista lähtee jotain. Ja tostikin mä maksoin itse asiassa vielä niinku muutaman euron muutenkin, tai muutaman sentin muutenkin, kun se oli se donation goal niin lähellä sitä täyttymistä, niin mä sitten päätin, no minä ostan sen joka tapauksessa, kun se on niin pienestä kiinni. Siihen ei olisi tarvinnut edes yhtä kokonaista euron donaatiota, se olisi ollut joku 75 senttiä tai 25 senttiä tahdittu enää. Mutta vielä tosiaan kiitokset Trombille, Miksulle, Pahkanatehtaalle ja Ahalle, että autoitte mua hankkimaan spatuunin. Autoitte mut pääsemään siitä isommasta kynnyksestä yli. Ja ei siinä mitään. Mä menen sit mä striimaan kyllä vammaan vielä ihan tällä viikolla niin kuin muuten. Niin kuin nytten tässä, mikä tää on. 29. kesäkuuta viiva 5. heinäkuuta. Mä menisin tällä välillä vielä striimata parina päivänä. Mä oon jo striimannut Donkey Kong Countryn loppuun ja Cool Spottia ja sitten vähän Smashia. Mä jatkan, kyllä mennään siis striimata vielä ainakin yhtenä päivänä tällä viikolla. Ja teen videoita, että nyt mulla ei oo mitään kouluun liittyvää niinku silleen, mitä mun pitäisi niinku tehdä tässä niinku koneella tai lähteä mihinkään, että ensi viikolla käyn heittämässä ton tutkintotodistushakemuksen, kun saa loput opintopisteet, niin käyn heittämässä sen ja sit mulla tulee tutkinto toivon mukaan todistus elokuussa. Sitten viimeistään allekirjoitetaan ja mä saan sen postissa, mutta niinku sitäkin sitten juhlitaan, että mä niinku kehitän teille jonkun hienon striimin kautta videospessuun. Tai mulla on videospessu yksi. Mä teen Kulmilta kuuluu video mun koulun käynnistä, tai semmosen niinku blogin kaltaisen tai Kulmilta kuuluu video. Niin mä teen mun koulun käynnistä ja vähän niinku semmosena eräänlaisena neuvona ja varoituksena, että miten voi koulun käynnissä käydä, jos sitä ei niinku lähde kunnialla yrittää loppuun asti. Tämä on minun, niin. Mä voisin puhua tästä. Mä puhun tästä sitten aikanaan, että miten mun koulun käynti on nyt niinku tähän pisteeseen tullut, että mä niinku valmistun ammattikorkeasta tutkinnolla. Mutta videoita teen ja tarkoitus olisi, että tässä näin heinäkuun aikana tulisi 3 videoa viikossa, plus spesiaali, plus quickit, plus mitä mä nyt sit keksin, että jos tulee jotain randomia, sitten striimi ilmoitti tietenkin. Ja no tietenkin tässä mennään vähän siihen, että 3 videoa, mä tarkoitan niin kuin näitä läpipeluiden jaksoja ja näin. Koska mä joudun copyright-juttujen takia tiivistämään videot 15 minuuttiin, saada mahtumaan. Ja mun moni vanhoista nauhoitetuista läpipelujaksoista on melkein 20 minuuttisia. Niin mä joudun jakamaan ne kahtia, niin mä joudun niinku tekemään ne kahtena videona ja uppaamaan ne samaksi päiväksi. Että sit niinku siellä on niinku osa 1 ja osa 2 katsottavana. Se on vähän tyhmää, mutta on se parempi kuin se, että mä uppaisin ne jonnekin Daily Motioniin ja niinku kokonaisina, että joita sitten sinne lähtee erikseen kahtomaan niitä, että mä laittaisin YouTubellekin. Mä teen suoraan niin, että mä pistän ne 2 osassa sitten. Tai sitten mä lyhennän muuten vaan niitä läpipeluiden jaksoja niin, että ne on sopii sinne 15. Mutta joka tapauksessa tää on nyt tämän näköinen tilanne. Mä leikin copyrightin kanssa, mä hävisin niinku näillä näkymin. Ja joo, mä oon vaan saanut ihan pitun tarpeeksi. Melkein 10 minuuttia. Joo, mä oon pasunut ihan tarpeeksi. Mä pistän tän video editointiin ja palataan seuraavassa striimissä kautta seuraavassa videossa. Moi, jotain sinne päin, heippa.